ajankohtaisempana kuin koskaan. Tänään kuulemme Jyväskylän yliopiston rehtori Keijo Hämäläisen ajankohtaisen puheenvuoron osaavasta ja hyvinvoivasta ihmisestä kriisissä. Moderaattorina toimii sosiaalityön professori Aila-Leena Matis Kokkolan yliopistokeskus Sydeniuksesta. Minä olen liiketoiminnan kehittämisen professori Monika von Moosdorf Vaasan yliopistosta ja Kokkolan yliopistokeskus Sydeniuksen kauppatieteiden yksiköstä. Vaasan ja Jyväskylän yliopistojen yhteistyössä käynnistämä seminaarisarja sai alkunsa halustamme jalkauttaa koronakriisin vaikutusten hallintaan suunnattua tutkimustietoa ja asiantuntemusta yliopistojen sidosryhmien käyttöön. Erityisenä näkökulmana meillä on talous, johtaminen, hyvinvointi, viestintä ja osaaminen. Kuvassa on syksyn aikana monipuolinen kattaus erilaisille organisaatioille sopivia työkaluja koronasta selviytymiseen. Seminaarisarjan esitykset tallennetaan verkkoon ja ne ovat sieltä jälkeenpäin katsottavissa. Seuraavaksi siirrän puheenvuoron tilaisuuden moderaattorille. Aila-Leena, ole hyvä. No niin, kiitos. Kiitos Monika puheenvuorosta ja kiitos myös mukaan ottamisesta tähän erittäin kiinnostavaan ja ajankohtaisen seminaarisarjaan. Tämä on minusta erittäin hieno ajatus, että lähdetään tällaisella monitieteellisellä otteella. Eli mun oma tausta tässä on nyt yhteiskuntatieteellinen, vielä tarkemmin sosiaalityössä, ja on erittäin jännittävä nyt tähän meitä kaikkia koskettavan asiaan lähteä etsimään näitä työkaluja yhdessä. Ja tosiaan, niin kuin Monika tuossa sanoi, niin meillä on nyt mahdollisuus kuulla hyvin korkealta tasolta yliopistomaailmasta, voisi sanoa ehkä korkeimmalta mahdolliselta tasolta tähän nyt ajatuksia. Eli rehtori Keijo Hämäläinen on toiminut Jyväskylän yliopiston rehtorina elokuun alusta 2017, ja hän on taustaltaan luonnontieteilijä, fyysikko. Ja hän siirtyi Jyväskylään Helsingin yliopiston vararehtorin tehtävistä ja on toiminut Helsingin yliopistossa pitkään myös dekaanina ja fysiikan professorina ihan käytännön tiedetyössä. Mutta hänellä on myös kansainvälistä tutkimustehtäväkokemusta USA:sta ja Ranskasta esimerkiksi. Ja niin kuin tässä meidän tilaisuudessa tänäänkin heijastui, niin Keijo Hämäläiselle on leimallista tällainen laaja ja aktiivinen verkostoituminen sekä kansalliset ja kansainväliset luottamustehtävät. Ja ennen kaikkea tänään ja tässä yhteydessä on syytä nostaa esiin hänen tehtävänsä UNIFin, eli Suomen yliopistojen rehtorineuvoston puheenjohtajuus, eli tavallaan yliopistojen etujärjestön puheenjohtajuus. Sitran hallituksen jäsenyys on myös tärkeä, akatemian tutkimusinfrastruktuuritoimikunnan jäsenyys ja niin edelleen. Ja kansainvälisiäkin luottamustehtäviä on edelleen muun muassa jäsenyys European University Associationin neuvostossa ja usean eurooppalaisen tutkimusinstituutin tutkimusneuvostossa. Mutta tänään otsikkona on nyt aika konkreettisesti ja käytännönläheisesti ajatus osaavasta ja hyvinvoivasta ihmisestä kriisissä, joka on viittaus tähän, toki tähän Jyväskylän yliopistonkin brändättyyn ajatukseen ja keskeiseen tavoitteeseen. Meillä on tänään ajatuksena viedä tätä keskustelua tai tilaisuutta hieman toisella tavalla dialogisesti keskustellen, eli ei ihan toki talk showna pelkästään, mutta avataan dialogisesti erilaisia näkökulmia aiheeseen, joka ehkä sopii myös tähän teemaan paremmin. Ja lähtökohtana minusta on nyt tärkeää, kun ajatellaan siinä meidän kesäkuun ensimmäisessä seminaarissa puhuttiin näistä erilaisista skenaarioista, niin kuin tämmöisessä kriisitilanteessa, miten skenaarioita voidaan hyödyntää työkaluina, niin kuin tässä koronakriisissä, yrityksissä, organisaatioissa, työelämässä, yhteiskunnassa,
niin nyt niistä kesäkuun skenaarioista ollaan tultu tänne elokuun puoleen väliin. Ja tilanne on tämä, missä nyt ollaan, jota ei ehkä vielä kesäkuun skenaarioissa osattu ihan varmaksi arvata. Ihmiset ovat palanneet töihin, opintoihin ja epävarmuus onkin yhtäkkiä suuri. Ne syksylle siirretyt lukuisat jutut onkin edelleen auki tai epävarmoja. Eli aivan ilmeisesti kriisi ei ole vielä ohi, vaan kohtaamme sen uudelleen. Joudumme päivittäin uudelleen harkitsemaan, miten toimimme, miten ohjeistamme ihmisiä, joista olemme vastuussa. Ja tänään on ajatuksena, että mitä se osaaminen ja hyvinvointi voimavarana tässä tilanteessa on, ja myös, että miten näitä työkaluja pidetään yllä, mikä niitä uhkaa. Ja ennen kuin mennään syvemmin, niin ehkä halusin kuitenkin aluksi kysyä Keijolta, että miltä se tämän UNIFin niin kuin puheenjohtajan paikalta siinä roolissa on niin kuin näyttänyt niin kuin yliopistokentän näkökulmasta tämä, jos katsotaan nyt tätä kriisiä ja kulkutautitilannetta laajemminkin, joka meidät nyt tässä vielä 2020 pääsi yllättämään. Joo. Kiitoksia Aileena kysymyksestä ja alustuksesta ja esittelystä ja tervetuloa kaikille minunkin puolestani seminaaria. Kiitokset, että on päässyt tänne keskustelemaan mielenkiintoista asiasta ja johtamisesta myös sitten tämän meidän koronakriisin aikana. Ehkä tuohon kysymykseen lähtisin laajemmin alustamisen kautta, että kyllähän keväällä Suomi niin kuin pysähtyi ja se hetki, että oma kalenteri menee aivan hetkessä uusiksi. Kaikki suunnitelmat, mitä on tehty, tapahtuu, tapaamista ei toteudu. Normaalisti Helsingissä menee 1-3 päivään viikossa, kaikki kokoukset peruntuu ja siirrytään päivässä Teams-kokoukseen, niin olihan se suuri muutos. Ja jos katsoo ihan niin kuin oman yliopiston johtamisen kannalta tämmöiseen, niin kuin ei ollut selkeää valmiussuunnitelmaa, miten toimitaan tässä, se työllisti hirvittävästi. Ja kyllä on ollut kahtalaiset ajatukset viime kevään jälkeen, että oliko hyvä paikka toimia rehtorineuvoston puheenjohtajana tässä tilanteessa, jossa aivan eturintamassa tietysti on ajan hermolla ja tietää, mitä tapahtuu ja mitä tulee tapahtumaan. Ja siitä oli niin kuin suuri hyöty niin kuin omassa toiminnassa ja omassa johtamisessa. Mutta kyllähän se myös niin kuin rehtorin yhteistoiminnan kannalta oli merkittävä uudistus. Rehtorineuvosto, jos katsotaan yliopiston toimintaa, niin yliopistot on autonomisia ja toki UNIFin piirissä yritämme rehtoreiden kesken hakea niitä yhteisiä ajatuksia, mutta kyllä täytyy balanssissa kunnioittaa jokaisen yliopiston autonomista toimintaa omallaan tavalla ja hyvin vähän niin kuin linjauksia tehdään, vaan keskustellaan benchlearningin kautta, miten toimitaan. Ja nyt oltiin vähän uudessa tilanteessa, jossa haettiin muilta yliopistolta tukea ja ratkaisuja, päätöksiä, jotka oli niin kuin vaikeita, ja silloin on niin kuin johtamisen kannalta etu, että voidaan pohjautua siihen, että muut on tullut samaan niin kuin johtopäätökseen. Se, mikä kokonaisuutena katsotaan meidän ministeriön ja hallituksen ja ministerien toimintaa kriisissä, niin nyt täytyy kyllä politiikkoja ja ministeriöitä kehua siinä suhteessa, että hyvin herkällä korvalla kuunneltiin yliopistoja. Voidaan ylipäin ehkä todeta, että kun kriisi alkoi ja alettiin sulkemistoimenpiteisiin, niin yliopistot oli päiviä, jos ei niin kuin viikkoja edellä sitä, mitä ministeriössä jo mietittiin. Ja käytännössä aika monet niin kuin ohjeistukset tuli sitä, että ministeriö vaan vahvisti sitä, millä tavalla me toimittiin. Ja tässä suhteessa ministeriö kyllä toimi semmoisella dialogilla, että meidän arjessakin pitäisi toimia tällä tavalla. Ja kun sanotaan, että palataan normaaliaikaan, niin toivoisin hartaasti juuri tämä dialogi, minkä päästiin sitten meidän maan johdon kanssa, niin tämä ei poistu sitten siinä kokonaisuudessa. Mutta kokonaisuutena ja sanotaan myös, että tämä yliopiston yhteistoiminta ja kokoontuminen, olihan se myös semmoista, josta on jäänyt pysyvä jälki, ja yhteys nyt yliopiston ja rehtorien välillä on vahvasti tiivistynyt. Ottaen huomioon, että meillä rehtorien kokouksia on ehkä 3 kertaa lukukaudessa, meitä on mahdoton saada kaikkia rehtoreita yhtä aikaa paikalle, ja
tiivimmässä tahdissa. Meillä oli 4 kokousta, Teams-kokousta viikossa rehtoreiden kesken, jossa kaikissa kokouksissa kaikki oli aina paikalla. Ja se kertoi sitä, että miten niin kuin korkean tason päätöksenteko ja tämä vertaistuki johtamisessa oli toki tärkeä. Jos tällä alustuksella tavallaan lähtisi tämän päivän teemaan ja katsoo juuri tämän kevääseen ja on sanonut sitä, että meillä tämä koronatilanne oikeastaan alkoi, sanotaan, maraton 100 metrin sprintillä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun asiat lähti pyörimään, niin tavallaan moni niin kuin koki myös, että nyt tulee uutta asiaa, tärkeitä priorisoidaan. Tulee myös positiivista suhtautumista siihen, että nyt päästään kokeilemaan uusia asioita ja asiat tapahtuu nopeasti ja tuli kokemuksia, mutta aika pian siinä tuli esille sitä, että tämä uutuuden viehätys niin kuin rapautuu ja ihmiset tajusivat sitä, että ei ehkä ollut fiksua lähteä juokseen 42 kilometriä 100 metrin sprintillä ja me ollaan edelleenkin tässä tilanteessa ja ehkä tuohon palaan sitten myöhemmässä vaiheessa sitten tätä dialogia. Kriisi lähti, niin jos sanon yliopiston roolista siinä, niin aika tärkeäseen rooliin nähtiin, että yliopistollinen koulutus, osaaminen, tutkimus on voimavara niin kuin uudelleen rakentamisessa. Mutta tiedostettiin siinä, että tämän koronan leviämässä yliopistot toiminnallaan ja globaalilla toiminnallaan erittäin suuri riski tässä koronakriisissä. Ja nyt jos katsoo Jyväskylän näkökulmasta, jossa katsotaan myös ulkomaan matkustamista vierailijoita, niin yliopiston työntekijällä opistolla on erittäin suuri merkitys siinä, miten tämä korona lähtee leviämään. Ja sen takia yliopistossa ryhdyttiin niin kuin koronarajoituksiin, ei ainoastaan suojelemaan meidän omaa henkilöstöä, vaan hyvin vahvasti sitä, että yliopistona ei voida kantaa vastuuta, että meidän kansainväliset työntekijät, kansainväliset konferenssit, sieltä tulevat matkustaa, sitten on se merkittävä tekijä niin kuin lisäämään tätä koronariskiä. Että se oli aika iso asia ja ohjasi meillä nyt vahvasti toimintaa. Ja nyt niin kuin näkyy, kun tämä koronatilanne pahenee, niin tämä matkustaminen on se pahin uhka tässäkin tilanteessa. Ja tähän oikeastaan tuli sitten, kun lähdettiin tekemään rajoituksia, niin oli niin kuin aika mielenkiintoista ja tavallaan positiivinen yllätys, että yliopistoyhteisö suhtautui niin kuin rajoituksiin ja aika tiiviisiin toimintaan niin kuin positiivisella tavalla. Ja tavallaan yliopistoyhteisön kuuluu niin kuin arvona kriittisyys kaikkeen, niin sen kriittisiä elementtejä tuli aika vähän. Jos katsotaan sitten muutamia isoja kansainvälisiä konferensseja peruutettiin, mutta kun tilanne sitten tiivistyi, niin tavallaan tämä kriittisyys niin kuin väheni kokonaisena. Mutta se, mikä tässä nousee isona osana teemaan, sitten palataan tuohon otsikkoon, on tämä osaaminen ja hyvinvointi. Ja se, mikä oli tärkeä asia meillä, oli, että oltiin pari vuotta työstetty teemaa, että mikä on meidän yliopiston strategia, tavoite, ja meidän yliopiston strategian otsikko on osaava ja hyvinvoiva ihminen. Ja tämä istui tähän kokonaisuuteen nyt todella merkittävällä tavalla ja antoi pohjan oikeastaan työlle, mitä me tehdään nyt, ja on tärkeää tehdä, ei ainoastaan yliopistossa, vaan koko yhteiskunnassa. Ja mä hieman ehkä niin kuin avaan sitä strategian taustaa, semmoista huolesta, että jos me katsotaan meidän opiskelijakuntaa, niin lähes kolmasosa opiskelijoita kärsii jonkinlaista mielenterveydellisistä ongelmista. Että se ei ole enää niin kuin mikään niin kuin pieni asia, vaan se on merkittävä asia. Ja toki sitten, jos me puhutaan niin kuin hyvinvoinnista, niin se jaetaan, puhutaan tietysti fyysisestä hyvinvoinnista, psyykkistä hyvinvoinnista ja sosiaalista hyvinvoinnista. Niin oikeastaan kaikki nämä elementit on tärkeitä ja tavallaan korostuu sitä, missä mennään eteenpäin. Ja kun katsottiin meidän niin kuin osaamislupasta opiskella, me tiedettiin, että ei ole tärkeää, että me annetaan jokaiselle meidän opiskelijalle niin kuin osaaminen loppuelämäksi, vaan tämän osaamiseen kuuluu tärkeänä osana huolehtia myös omasta hyvinvoinnista. Ei ainoastaan turvata sitä hyvinvointia opiskeluaikana, vaan niin kuin tavallaan antaa ne elämän ohjeet sitä, että millä tavalla selviää sitten siitä pitkästä ja pitenevistä työurista kaikella tavalla. Ja tämä nousee niin kuin tärkeäseen keskiöön niin kuin opiskelussa. Sitten jos katsotaan osaava ja hyvinvoiva ihminen, niin tässä on aika tärkeänä asia myös meidän oman henkilöstön osaaminen ja hyvinvointi. Ja itselle on kyllä muodostunut selkeä havainto, että suutarin lapsilla ei ole kenkiä, ja tavallaan me aika vähän huolehditaan meidän oman henkilöstön osaamisen uudistumista. Me oletetaan se itseisarvona,
sillä tavalla, että mehän ollaan akateeminen yhteisö ja totta kai jokainen kouluttaa millä tavalla, kun tarvii uutta, niin opiskelee sitä, mutta todellisuus on toista. Ja tämä ehkä tulee varmaan monessakin organisaatio esille, kun puhutaan koronan tuomaa digiloikkaa, niin tuli hyvin vahvasti esille sitä, että digitaaliset valmiudet sitten kaikilla ei ollut niin vahva digiloikkaan, ja tätä kautta piti rakentaa hyvin vahvasti sitten tuki sitten opetuksen digitalisoitiin ja sen viemiseen niin kuin eteenpäin. Ja tavallaan tämä osaava ja hyvinvoiva ihminen nousi tärkeiseen rooliin tässä kokonaisuudessa. Ja sitten hirveän tärkeänä osana sitten, että kun me koulutamme osaavia hyvinvoivia ihmisiä on yhteiskunnassa, niin tämä rakentaa sitä meidän yhteiskuntaa, jossa todellakin tulee hyvinvointi korostumaan niin kuin vahvalla tavalla. Jos me katsotaan nousevia talouksia, esimerkiksi Aasiassa, meillä on historiassa niin kuin Japani, Etelä-Korea ja muu, jossa on hyvin vahva osaaminen, niin nähdään, että yhteiskunta alkaa jossain vaiheessa voi voimaan pahoin, jos se osaamiseen ei liitetä sitten sitä hyvinvointia. Ja sen takia että tämä hyvinvoinnin rooli niin kuin korostuu tässä hyvin, hyvin merkittävällä tavalla. Hyvinvointiin nostaisin esille tässä koronassa vielä tämän fyysisen ja psyykkisen sosiaalisen hyvinvoinnin. Ja tämä on yksi tärkeä asia sitten, mikä liittyy koronaan ja tähän digiloikkaan. Että missä määrin me voidaan ylläpitää sosiaalista hyvinvointia sitten sosiaalisen median kautta. Paljon kritisoidaan sitä, että meillä niin kuin jo alemmilla kouluasteilla opiskelijat sitten somen ja muun kautta erkaantuu ja ei saa kontakteja. Harvoin nostetaan esille, että Suomessa alueellisesti ihmiset myös, heille myös tämä sosiaalinen verkosto on se tärkein kanava sitten löytää samalla tavalla että ihmisiä. Ja totean, että samalla tavalla kun sosiaalinen media luo pahoinvointia, niin varmasti jossakin syrjimmillä Suomen seudulla sitten se vahvalla tavalla luo sitten sosiaalista hyvinvointia. Ja nyt mä niin kuin toivoisin, että tavallaan tämä korona loisi sitä, että oltaisiin yhä vahvemmin tutkimaan sitä, että miten digitaalisella medialla me voidaan luoda uusia tapoja sitten parantaa sitä sosiaalista hyvinvointia. Ja tämä kokonaisuus muodostaa sitä, että minkälainen yhteiskunta meillä kokonaisuudessa on, minkälainen yhteiskunta meillä Suomessa on vuoden päässä, jos tämä tilanne jatkuu kumminkin tällä tavalla eristäytyneenä. Ja tässä vaiheessa oikeastaan Aila-Leena haastaisin sinua tietysti sosiaalialan tutkijana tässä, että miten sä näet kytkennään sitten tämän osaavan ja hyvinvoivan ihmisen kanssa sitten tähän hyvinvointiyhteiskuntaan. Joo, kiitos. Tuossa tulikin nyt jo aika tämmöinen elävä tilannekuvaus ja laaja taustatus tälle tämän osaavan ja hyvinvoivan ihmisen niin kuin roolille tässä kriisissä. Ja varmaan onkin näin, että tämä fyysinen ja psyykkinen ja sosiaalinen hyvinvointi on hyvin pitkälle kiinni niin kuin sitä yksilön omasta toimijuudesta ja myös yksilöllisistä tekijöistä ja sitä kontekstista, mahdollisuuksista, mitä yksilöllä on. Kyse on nimenomaan nyt, tai meidän missiossakin se ajatellaan ensisijaisesti nyt niin kuin yksilönä, yksilön osaamisena ja hyvinvointina. Mutta toisaalta tämä koronakriisi on mun mielestä todella osoittanut myös sen, että miten läheisesti se yksilö on kuitenkin kiinni siinä yhteisössään ja yhteiskunnassa ja näissä yhteiskunnallisissa rakenteissa. Et silloin kun niihin kohdistuu niin kun uhkaa tai ne jopa katkaistaan, niin silloin se niiden arvo tulee hyvin vahvasti esiin. Ja jos ajatellaan ihan tätä hyvinvointivaltiota niin kuin tämmöisinä julkisina järjestelminä, niin onhan ne myös tässä jollain tavalla, voisi sanoa, että tulee positiivisesti esiin, jos ajatellaan ihan kansainvälisestikin vertailen ja ihan sitten tätä taloudellista tilannetta, että nämä meidän hyvinkin perinteiset ja moneen kertaan muokatut hyvinvointivaltiolliset rakenteet on tulleet nyt uudella tavalla tärkeiksi. Ajattelen nyt ihan näitä sosiaaliturvan muotoja esimerkiksi ja kaikkia näitä hoivapalveluja ja muita. Minusta oli jollakin tavalla ihan tämmöinen yksityiskohta niin hyvä kuulla, että esimerkiksi yrittäjät on aika rohkeasti julkisuudessa tuoneet esiin, jos he ovat esimerkiksi joutuneet hakemaan tarveharkintaista toimeentulotukea, joka on meidän tämä viimesijainen
sosiaaliturvan muotoja, joita on yleensä pidetty vähän häpeällisen, että ihmiset ei missään tapauksessa halua tuoda sitä esiin, vaan yrittäjät on mieltäneet, että se on heille oikeutettu oikeus, kun heillä on kerran siihen tarve, joka johtuu tästä tilanteesta. Mutta tämän niin kuin tällaisten rakenteiden ja järjestelmien ohella minusta on myös tärkeää nähdä, miten tämä hyvinvointiyhteiskunta, joka sit lisää tähän vielä ottaa mukaan nämä epävirallisen sektorin yhteisöt, kolmannen sektorin, kansalaisyhteiskunnan, seurakunnan, paikallisyhteisöt ja yritykset myös. Me kaikki erilaiset toimijat ja organisaatiot on aktivoituneet hyvin uudella tavalla, eri tavalla ja jopa tehneet digiloikkaa siinä, olisiko se sitten se alkuspurtti, johon tuossa viittasit, ja löytäneet uutta osaamista itsessään, vaikka ovat samalla myös itse kärsineet tilanteesta, varsinkin taloudellisesti. Eli, ja tässä on niin kuin paljastunut se, että yksilön hyvinvointiin vaikuttaa niin kuin, yhtäältä se tuki, mitä voidaan saada yhteiskunnalta hyvin olennaisesti, mutta se yhteisön yhteiskuntaan kuuluminen voi olla myös ihmiselle sellainen voimaannuttava tekijä, että voi olla mukana, kun on tämmöinen yhteinen uhka, joka meitä kohtaa. Et kaikki vapaaehtoistyöhön aktivoituminen ja muu on tuonut sitä toisenlaista hyvinvointia. Ja että omaa osaamista voin olla jakamassa sit erilaisissa talkoissa tai järjestelyissä, mitä tämä on sit yhteiskunnassa eri taholla aiheuttanut. Eli tämä kriisi on herättänyt tämän tietoisuuden, miten yksilön hyvinvointi on kytketty yhteisöön. Mutta ei ehkä voida kuitenkaan sanoa, että nyt oltaisiin kaikki jotenkin suuri yhteenkuuluvuus tästä syntynyt, vaan kyllähän tämä kriisi on nyt myös paljastanut sen, miten jopa syventänyt sitä kahtia jakautumista, joka nyt sitten on Suomessakin saavuttanut jo lähestään, tai oikeastaan nopeimmin kasvanut kuin missään muussa Euroopan maassa, koska me lähdettiin niin hyvinkin tasavertaisessa tilanteessa tuosta parikymmentä vuotta sitten, niin tämä sieltä alkanut syveneminen on nyt tässä kriisin aikana kyllä jatkunut radikaalisti. Kiitos Aila-Leena. Tämä voidaan seuraava dia siinä, ei ole vaan asiana, mutta megatrendi tosiaan on sitten, saako Samppa vaihdettua, on tämä kahtia jakautuminen, ja nostasin sen oikeastaan niin kuin teemaksi, mitä tuosta niin kuin alustit. Että meillä on tätä taloudellista ja hyvinvointikahtia jakaantumista, alueellista erkaantumista, ilmastokysymykset jakaa kaikkeen. Ja että tämä on niin kuin trendi, ja se mikä niin kuin näkyy selkeästi on, että meidän media niin kuin myös omalla toiminnalla haluaa vahvistaa tätä kahtia jakaantumista. Että se liittyy tietysti keskustelusta, aina haetaan niin kuin vastapuoli, mitä mennään, mutta usein sen sijaan, että käsitellään monenlaisia vaihtoehtoja, hybridiä, niin asiat tahdotaan pistää yksinkertaista musta tai valkoista. Ja että otetaan nyt vaikeana esimerkkinä, tuolla tulee sitten maskin käyttö, että ihmiset on vaikea ymmärtää, mitä tarkoittaa, se vähän riippuu, vaan siellä otetaan kyllä tai ei. Ja populismi ja muut asiat ruokkii tätä kokonaisuutta. Ja täytyy nyt sanoa, että tässä koronakriisissä tuli hyvin vahvasti sitä, että oman yliopiston suuri vahvuus on oikeastaan yhteisöllisyys ja yhteen hiileen puhaltaminen. Ja yksi tärkeimmäksi haasteeksi tässä on ollut pitää sitten koronakriisissä meidän yhteisö yhtenäisenä, jossa ymmärretään, että meillä on ihmisiä, joilla on erilainen suhtautuminen koronaan tai sen vaarallisuuteen tai sen riskeihin. Ja jos katsotaan sitä niin kuin äärimmäisyyden, niin kyllä näkyy yhteisössä hyvin vahvasti vahvoja pelkääjiä, jotka hyvin vahvasti sitten, joilla on perusteita, joko riskiryhmään kuuluvia, läheisiä, muuta, on nähnyt koronaa lähdellä, lukee paljon tutkimusta sitä ja suhtautuu erittäin varovasti, ja tutkimuksesta ottaa juuri sen niin kuin riskin, että riski minimoidaan. Ja sitten onneksi niin kuin hirveän vähemmistö niin kuin yliopistossa, mutta yhteiskunnasta löytyy niin sanottuja vähättelijöitä, jotka on sitä mieltä, tai jopa niin kuin maailmalla tämä, että pidetään koronapireitä, jossa haetaan vastuskyy tarttumisen kautta. Ja nyt tämä yhteiskunta niin kuin tässäkin niin kuin jakaa sitä, että avataanko yhteiskunta vai suljetaanko. Ja kumminkin pitää niin kuin optimoida koko ajan tätä kokonaisuutta. Ja
yliopistoyhteisökin tämä dialogi on hyvin vahvasti pitää kaikkien ymmärtää, että me niin kuin mennään erilaisiin. Kahtia jakautuen näkyy selkeästi myös yliopistossa, kun kriisi alkoi, niin muutamat ihmiset alkoi loistamaan niin kuin toiminnallaan. He niin kuin sai lisää energiaa, näkee haasteita, asiat eteni nopeeta ja tämmöisessä kriisissä kykenee päätöksentekoon ja työtehtävissään niin kuin nousi aivan suureen loistoon yllättävällä tavalla. Ja sitten löytyy ihmisiä, jotka tavallaan myös niin kuin lamaantuu ja löytyy myös niitä, jotka niin kuin, joiden työtehtävät muuttuu niin merkittävästi tässä kriisissä tai työtehtävät väheni. Ja tämä niin kuin alkaa jakaa varmasti monessa työpaikassa yhteisöä, että ihmiset on hirvittävä osa ylityöllistettyjä ja on ihmisiä, jotka joiden mielestä sitten saa palkkaa tekemättä mitään. Ja tavallaan nyt tässä niin kuin ihmisten arvottaminen tätä kautta on rakentaa yhteisöllisyyttä ja pitää todella taiteella. Ja tässä niin kuin korostuu, että meidän hyvänä työnantaja velvollisuuteen lisätä sitä osaamista, että katsotaan, että minkälaisia tehtäviä, minkälaista uudella oppimista niin kuin voidaan tehdä tässä. Ja tämä, niin kuin, tämä hyvinvointiin liittyminen, niin kyllä tämä niin kuin liikatyön teettäminen näkyy ja viittaan tuohon koronaan, että nyt syksyllä varmasti kaikilla työpaikoilla pitää miettiä, että tämmöisellä työkuormalla ei voi jatkaa esimerkiksi seuraavaa puolta vuotta tai vuotta, vaan pitää löytää uudet tavat tehdä työtä, jossa vapaa-aika ja työ ehkä ei sekoitu niin vahvalla tavalla, jossa tulee myös luonnollista tauottelua, jossa haetaan sosiaalista kontaktiota. Että tämä on ihan selkeänä tullut ilmiö. Yksi pikku ilmiö tuossa, niin kuin Ailainen sitä huikkasi, että globaalisti niin kuin sydäninfarktien määrä on vähentynyt 30% tänä korona-aikana, ja tätä nyt tutkitaan sitten, että mistä tämä tavallaan johtuu. Siinä on monta moninaista syytä sitten, toki stressin poistuminen ja muuta. Tietysti samaan aikaan myös sydäninfarktin saaneet kuolleisuus on kasvanut siinä, mutta ihan mielenkiintoisia uusia aloja tutkittavaksi. Haluatko Aila-Leena, että kahtia jakautumisesta ottaa jotain, vai mennäänkö sinne tutkittuun tietoon, mikä... Joo, ehkä mä voisin vain lyhyesti sen kommentoida, että aluksihan niin kuin vähän voisi ajatella, että korona paljasti sen, että me kaikki niin kuin yhteiskunnallisesta asemasta riippumatta ollaankin haavoittuvia, että kun aina puhutaan näistä the most vulnerable people, että ne on joitain muita kuin me. Siis tämä toiseuden tuottaminen, että se niin kuin murtuva, me todettiin, että hyvänen aika, se voi meihin kaikkiin ja osin jopa ensisijaisesti aluksi hyvä osasiin, jotka matkustelivat paljon ulkomailla. Mutta kyllähän se nyt on käynyt ilmi, että toiset on kuitenkin haavoittuvampia kuin toiset. Että se ei jakaudu tasaan, vaan se on ihan vaikkapa siis ammatista kiinni, että voiko tehdä etänä vai pitääkö lähteä sinne, missä ihmisiä kohdataan bussikuskiksi ja kaupan kassalle ja niin edelleen. Että kyllä tämä eriarvoisuus siinäkin on syventynyt. Ja kyllä niin kuin meidän omalla tieteenalalla sosiaalityössä tästä on aika paljon tullut jo kirjoituksia, että tämä ilmiselvästi sekä globaalisti, kansallisesti, paikallisesti tämä kahtia jakautuminen syvenee että tämän koronan vuoksi. Ja se uhkaa myös Suomessa sellaisia saavutettuja immateriaalisia etuja, niin kuin luottamuksen yhteiskunta on. Ja se on niin kuin musta silloin sitten suoraa taloudellistakin vaikutusta jo. Mutta ennen kaikkea vallitsee niin kuin syvä tarve tiedolle tästä koronan vaikutuksista. Ei vaan niin kuin terveysvaikutuksista tai taloudellisista vaikutuksista, vaan niin kuin ihan näihin niin kuin yhteiskunnan rakenteisiin tiedon tarpeisiin ja sitten tällaiseen kokonaisvaltaisiin isoihin historiallisiin kuvioihin. Kiitos. Sitten tuosta jatkaisin, että toinen niin kuin megatrendi tässä tai missä on suurta vaihtelua on tämä tutkitun tiedon ja tiedon tarve ja tieteen merkitys. Ja kyllähän tässä niin kuin muutamia vuosia sitten aika merkittävällä tavalla monestakin syystä niin kuin tieteen arvostus oli laskemassa. Se on tietysti myös liittyy populismin niin kuin lisääntymiseen. Ja tässä tuli haastetta, jossa tutkittua tietoa löytyy kaiken maailman dosenttia ja vaihtoehtoista totuutta voidaan syöttää tutkimuksille, jotka ei ole totta tai täydä tieteen kriteeriä. Ja myös niin kuin media tänä päivänä tekee omia tutkimuksia ja somessa tehdä huutoäänestyksiä. Ja tämä on niin kuin nakertanut. Ja tässä niin kuin yliopisto on tehnyt hyvää työtä ja tämä on lähtenyt nousemaan, mutta koronan yksi niin kuin hirvittävä positiivinen vaikutus on, että nyt näyttää olevan konsultti, että tiede on se, joka ratkaisee näitä ongelmia.
Ja todella nopealla tavalla sitten niin kuin alettiin myös käyttää tieteellistä tietoa, kysyttiin sitä laajasti ja mentiin. Ja tässä ehkä taustana ottaisin mielenkiintoinen avaus tässä, että kun yliopistoja on katsottu ja kritisoitu liian humboldilaiseksi, jossa ne on norsuluu tornissa ja tarkkailee yhteiskuntaa niin kuin etäältä ja nähdään, että tieteen pitää edetä omalakisesti eikä niin kuin ottaa taloudelta tai yhteiskunnalta niin kuin niitä tutkimuskohteita, niin itse niin kuin hyvin vahvasti puhunut tämmöisen Antti Hautamäen ja Pirjo Stoolen kirjassaan Introduce MR:n uushumboldilaisen yliopiston käsitteen kanssa, jossa yliopistossa tehdään tutkimusta, joka on omalakista, mutta sen täytyy ottaa sitten tämmöistä globaaleista haasteista myös niitä tutkimuskohteita. Ja tämä korona on osoittanut hyvä esimerkki uushumboldilaisesta toiminnasta, jossa kaikki tieteenalat ovat oivaltaneet, että tutkimukset, jotka ei ole kytkeytynyt koronaan tai kriisiin, niin antaakin arvoa tähän kokonaisuuteen. Ja se, että toki kun etsitään sitä rokotetta, niin tämä lääketieteellinen tutkimus on aivan pieni osa siitä, mitä esimerkiksi humanistiset yhteiskuntatieteelliset ja käyttäytymistieteen tutkimus tarjoaa tämän yhteiskunnallisen muutokseen, ja juuri näitä pitäisi niin kuin satsata. Ja mä niin kuin toivoisin, että, ja puhunut koko ajan, että eurooppalainen tutkimusrahoitus pitäisi satsata hyvin paljon tähän niin kuin yhteiskunnalliseen käyttäytymiseen tutkimukseen koronakriisin ratkaisemista, eikä vaan katsoa sitä, että tämä ratkaistaan niin kuin tekniikalla sitten tai tällä sopeuttamiselta. Mutta tähän liittyy sitten myös, että kun tutkijat on joka päivä mediassa, niin media hakee erilaisia mielipiteitä, ja kyllä niin kuin suurella kansalla vaikea ymmärtää sitä, että tieteellä on niin kuin monta totuutta. Tai se totuus voi muuttua, ja se kuuluu tieteen niin kuin itse korjaavaan mekanismiin. Ja juuri tästä niin kuin on ollut missä tahansa koronaseminaarissa, aina kun tutkalta, pitääkö käyttää maskia vai ei. Ja vastaus on riippuu. Niin tämä on niin kuin alkanut nakertaan ihmisten niin kuin luottamusta, eihän tiede annakaan niin kuin ratkaisuja. Ja Aila-Leena pongas hyvinkin asian, tämmöinen Urri Pek, joka on tutkinut näitä asioita, niin Foreign Policy-lehti juuri elokuun numerossaan nosti Urri Pekin niin kuin tärkeimmäksi intellektuaaliksi pandemian voittamiseen ja siitä selmiämiseen. Ja tähän liittyy juuri sitten tämän Urri Pekin teoria riskiyhteiskunnasta. Niin tämä on Aila-Leenan ala, ja voit vähän avata sitä, kun Urri Pek on Jyväskylän yliopiston kunniatohtori. Joo, tämä täytyy nyt ehdottomasti muistaa mainita. Valitettavasti jo edes mennyt Urri Pek, tämä menehty suhteellisen nuorena, mutta tosiaan on meidän YFI-laitoksen ja yhteiskunnallisen tiedekunnan yhteinen ehdotus silloin aikoinaan 90-luvun puolessa välissä yliopiston kunniatohtoriksi, ja tämä hänen riskiyhteiskuntakirjansa ja teoriansa, ja sen jälkeen monet muutkin julkaisut on tehnyt kyllä yhteiskuntatieteissä valtavan ison läpimurron aikoina. Ja mä nyt nimenomaan, kun mä kuuntelin tiedotusvälineistä näitä erilaisia kommentteja tähän, että miten esimerkiksi just tähän maskikysymyksiin, jos otetaan se tässä nyt tämmöiseksi aapisesimerkiksi, niin siinä kyllä se on niin kuin ihan kouluesimerkki tästä riskiyhteiskunnan tai jälkimodernin yhteiskunnan niin kuin asiantuntijuuden kriisistä. Että yhtäältä on niin kuin valtava tarve asiantuntijatiedolle, siihen luotetaan, mutta mitä enemmän asiantuntijatietoa tulee, niin sitä enemmän se myös kyseenalaistuu, koska yhtäkkiä sit havaitaan, että se tieto onkin osin sopimuksen varasta. Esimerkiksi se, että no, onko se nyt 20 vai 30 vai 50 se sallittu kokoontunien määrä, niin sitähän ei mitenkään tieteellisesti lopulta voida perustella, että no, mitä tapahtuisi, jos niitä onkin 51, niin voidaanko niistä kuitenkin joustaa. Ja sitten, että ne on sisällöllisesti niin kuin ristiriitaisia ja hajoaa, niin kuin asiantuntijuus hajoaa erilaisiin totuuksiin. Ja demokratiassa on toki itsearvoista, että sallitaan useita totuuksia, joka sitten tekee valitettavasti tilaa myös näille valetotuuksille. Ja tutkijat saavat haastaa toistensa tietoa ja käydä dialogia. Ja jopa eri viranomaistahot voivat olla samaan aikaan, jopa eri ministeriöt eri mieltä. Ja silloin tämä kansalaisen rooli asettuu tässä vähän toisella tavalla, että asiantuntijatieto paljastuukin aika summittaiseksi. Ja Beck nostaa esiin tämän teesin siitä, että tällaisessa jälkimodernissa tietoyhteiskunnassa itse asiassa kansalaisesta tuleekin se asiantuntija.
tai uusi asiantuntijuus, koska hän joutuu hankkimaan niin perehtymään näihin erilaisiin asiantuntijatietoihin ja sitten tekemään siitä sen oman johtopäätöksensä. Ja kun hänellä saattaa olla vielä kokemusasiantuntijuus tästä kyseisestä aiheesta, vaikkapa koronaviruksesta, niin silloin hänen asiantuntemuksensa onkin jo niin vahva, että se voi jopa haastaa tällaista hyvin kapealinjasta tieteilijää ja tutkijaa. Silloin mä voisin ajatella, että tämä osaava ihminen ja hyvinvoiva ihminen, niin se tarkoittaakin myös sitä, että osaa kyseenalaistaa, verrata, katsoa kriittisesti, kyseenalaistaa tai ainakin tiedostaa, mistä lähtökohdista jotakin tiettyä tietoa tuotetaan. Ja tällöin niin kuin kansalainen ei olekaan enää sen tiedontuotannon kohde tai lähde, vaan näistä tulee itse se toimija ja asiantuntijuus. Mutta mun mielestä tämä ei kuitenkaan vapauta niin kuin tätä meidän palkallista, ammatillista, professionaalista asiantuntijavaltaa niin kuin käyttämästä vastuuta, vaan Beckhän on myös luonut tämän käsitteen organisoitu vastuuttomuus, jossa eri asiantuntijat siirtelee vastuuta toisille, eikä kukaan halua antaa kasvoja niin kuin jollekin tiedolle, joka saattaakin sitten osoittautua jossain vaiheessa kumottavaksi, eikä oteta sitä päätösvaltaa. Että nämä kaikki elementit oli minusta niin kuin aika hyvin on ollut esillä tässä, että pitää ehkä palata kaivamaan näitä Beckin kirjoituksia. Ja ennen kaikkea tästä sitten tullaan just tähän tiedolla johtamisen ja johtajuuden kysymyksiin, että kuka uskaltaa sitten tehdä niitä päätöksiä, ehkä huterankin asiantuntija tiedon varassa. Kiitoksia. Meillä alkaa tuossa aika loppuun ja saadaan keskustelua. Ehkä lyhyesti, jos ottaisin yhden teeman, mikä liittyy sitten tähän johtamiseen ja johtamiseen kriisissä. Ja taustaksi voisi sanoa, että yliopistossa on tapahtunut johtamissa aika suuri muutos ja osin tämän yliopistouudistuksen kautta. Ja itse olen sanonut, että on osin paradoksaalista, että yliopistossa mentiin johtamisessa kohti semmoista yritysmaailman johtamisrakennetta saman aikaan sitten, kun luovat yritysmaailma oli menossa johtamisen ja toiminnan suhteen lähemmäksi yliopistoja. Ja tässä tarkoitan sitä, että jossa firmat, jos katsotaan tätä menestyviä ICT-firmoja, perustuu tämmöiseen luovaan hulluuteen, jossa saa niin kuin puuhalla ja bottom-up syntyy ideat, niitä ruokitaan ja tarkoittaa, että myös vaatii aika paljon resursseja ottaa varaa siihen. Ja kun taas yliopistossa toiminta lähti niin kuin tehostamisen kautta, että määrärahat niin kuin vähenee, pitää niin kuin johtamisen kautta mennään tehokkuutta. Ja onneksi tässä nyt selkeästi on sitten viime vuosina lähdetty pakittamaan kohti sitä, jossa yliopistosta tiedostetaan sitä, että hyvä johtaminen fasilitoi sitä asiantuntijuutta ja sieltä pohjalta syntyy sitä hyvää osaamista. Ja hyvään johtamiseen kuuluu sitten niin kuin dialogi, se luovuus, innostaminen ja luottamuksen luominen. Ja toinen asia, mikä on niin kuin tärkeä, että kumminkin hyvä organisaatio kuuluu toimiva johtamisjärjestelmä ja prosessit ja systeemit ja johtamista tehdään. Ja täytyy nyt sanoa kumminkin omaa yliopistoa kehua sitä, että molemmat niin kuin toimi tässä tilanteessa hienolla tavalla sitä, että meillä oli hyvä johtamisjärjestelmä, jossa johtajat kaikilla tasoilla otti vastuuta, otti tehtävän ja saatiin niin kuin asiat nopealla päätöksellä toimimaan. Kun taas samaan aikaan, kun katsottiin opetuksen järjestämistä, niin mä en vieläkään voi käsittää, miten hienolla tavalla meidän opettajakunta itsenäisesti ilman tarkkaa ohjeistusta pystyi niin, kuin niin lyhyessä ajassa tekemään sitten sen digikolmiloikan siinä etäopetuksessa. Ja se ikinä olisi ollut mahdollista sitä, että jos meillä olisi ollut osaavia ihmisiä, jotka luottivat itsensä, joille luotettiin, annettiin tehdä sitä. Ja nämä on niin kuin kaksi semmoista asiaa, jotka tekee, että pitää olla luottamusta, luottaa asiantuntijoihin, mutta pitää olla niin kuin johtamisjärjestelmät kunnossa. Toinen asia korostin vielä tämä niin kuin johtamisesta. Itse olen sanonut, että johtaminen on viestintää. Päätösten teko on helppoa, tärkeintä on niin kuin päätöksistä viestiminen, vastuuttaminen, kertominen sitä. Kun taas kriisitilanteessa tärkeistä on viestintä, niin se niin kuin korostaa, että kriisiviestinnän merkitys on todella suuri. Ja tämä on kyllä monessa organisaatiossa tiedostettu ja on toimittu esimerkillisellä niin kuin tavalla tässä kokonaisuutta. Melkein tässä vaiheessa, Aila-Leena,
tässä tullut ajatuksia, niin voisi olla hedelmällistä, joo, jos nyt otettaisiin kysymyksiä tai muuta, lähdettäisiin keskustelemaan näistä asioista, niin voidaan avata lisää, niin jäisi aikaa tähän. Niin mä kiinnitsin tässä vaiheessa tästä monologista ja annetaan sulle ohjaksi. Joo. Kiitos, enkä mäkään ota nyt monologimikrofonia käteen. Tässä oli tosi nyt olennaisia asioita lopuksi tähän johtamiseen liittyen, mutta mitenkäs nyt siellä yleisö, kuulijat langoilla, tässä on ehkä tullut moniakin kysymyksiä nyt ennen kaikkea nyt sitten rehtori Keijo Hämäläiselle ja tähän hänen teesiinsä tästä osaavasta ja hyvinvoivasta ihmisestä tässä kriisissä. Jäikö jotakin vielä auki vai haluatteko haastaa näitä? Olkaapa hyvä ja pyytäkää sieltä puheenvuoroja nyt siitä chattiruudusta, jota mä en pääse näkymään, mutta mulle tulee siitä sitten viesti, niin sinne voi eli menette sinne participants-kohtaan siinä teidän ruudulla ja sieltä tulee teidän nimi näkyviin siellä oikealla listassa, niin sieltä sitten klikkaatte sitä käsimerkkiä ja pyydätte puheenvuoron. Monika Bunstow, sulla olikin siellä jo kysymys valmiina. Ole hyvä. Joo, tämä on suunnattu nyt Keijo Hämäläiselle lähinnä, että paljon on puhuttu tästä henkilöstöhyvinvoinnista ja hyvinvoinnista yhteiskunnassa, ja nyt kun olet itse johdat suurta organisaatiota ja sinulla on sitten myös alaisia itselläsi ja huolehdit myös sitten omasta jaksamisestasi, niin kuinka johtajien tulisi huomioida ja pitää huolta omasta jaksamisesta ja kuinka huolestunut olet johtajien jaksamisesta? Nyt tuli se paha kysymys, kun tähän monet johtajat olisivat vastata, että ei lainkaan, että johtajat kaatuu saappaat jalassa. Ja oikea vastaus on, että kyllä johtajien pitäisi niin kuin näyttää myös oma rajallisuutensa ja tuoda esille se jaksaminen ja tehdä kokonaisuutena. Että olen erittäin huolestunut ihan niin kuin meidän parhaimpien johtajien ja jaksamisesta, koska kyllä ne työpäivät on ollut liian pitkiä. Että se on ihan armotonta oli keväällä. Ja tässä jos katsotaan vielä tämä hyvinvointia teemana, jos mennään, niin semmoisena keskustelun avauksena on itse tehnyt havainnon, että kun katsotaan suurten organisaatioiden johtajia, niin ne on myös mestareita triatlonissa ja juostaan 20 maratonia vuodessa tai muuten hulluna käydään 3 kertaa päivässä kuntosalilla. Että nyt mä oon itse pohtinut, kuinka paljon tämä liittyy niin kuin siihen tyyppiin, että pyritään täydellisyyteen kaikessa ja se on persona-asia. Vai onko tässä tullut trendi, että kaikkien isojen organisaatioiden johtajien pitää olla ajokoiran näköisiä ja todella sielläkin pistää kaikkensa peliin. Mä itse omana ohjelmana sanon, ja mitä huomasin tuossa, että kun sanon suoraan, että viime kevät oli varmaan työurani kovin, ja on niitä aika monta kovaa ollut, koska ei tuo Unifin ja Suomen yliopiston kaikkien asian hoitaminen oman yliopiston sivulla ollut ihan sivutyö tässä vaiheessa, niin huomasin sen, että tavallaan niin kuin kuntoilu, joka on aika raskasta ja mennään täysillä, niin kannatti muuttaa siinä mielessä, meni enemmän ulkoiluksi ja kävelyksi ja sähköpyörällä ajeluksi, että ei tule enää niin kuin fyysistä rasitusta, stressitilaa sen stressatun kehon päälle. Ja näki tässä opin myös uudella tavalla sen, että se niin kuin sen tyyppinen kuntoilu ja urheilu niin kuin tietoisuudessa palauttaa. Ja tätä on aika monelle sanonut, että kun se pieni tauko, niin ei kannata niin kuin henkihieverin vetää siinä, kun on vähän aikaa, vaan mennä kokonaisuuteen. Mä sanon tähän hyvinvointiin myös, että meillä henkilöstö osa, kun yliopistossa ollaan ylpeitä siitä, että voidaan käyttää työaikaa myös kuunteluun viikolla, niin osa hyödynti sitä hyvällä tavalla, kävi päivisin, aamuisin, sai niin kuin palautusta, osa taas ei käyttänyt. Ja tässäkin korostuu tämä niin kuin kahtia jakautuminen ja olisi tosi tärkeää, että tässäkin niin kuin päästä sellaiseen tasapainoon, että kuntoilu olisi hyvä. Kiitos Keijo ja kiitos Monika. Onko muita kommentteja tai kysymyksiä siellä? Näkyykö siellä listalla? Rohkeasti vaan heittäkää. Nyt on asiantuntemusta tässä tarjolla. Ja
nimenomaan ajattelisin tosiaan kans tähän osaamiseenkin liittyen, niin, tai mihinkä vaan tulee sieltä mahdollisesti kysymyksiä. Kyllähän tämä sen vastapainon hankkiminen niin on ollut jotenkin kiinnostava, että tämä luonnon ja luonnon ympäristön merkitys niin kuin semmoisena palauttajana on myös noussut vahvasti, että just tämmöinen ei niin kauhean tavoitteellinen määrätietoinen liikunta ja sitten varsinkin, jos se voi olla yhdistää sosiaaliseen tapahtumaan, niin yhdessä läheisten kanssa liikkua, niin on olleet tärkeitä ja toisaalta sitten se hiljaisuus näiden kaikkien laitteiden keskellä. Täällä on ihan yhtä hiljaista kuin standardiluennolla. Että no nyt, niin, tämä on nyt tyypillinen suomalainen tilanne. Mutta mä nyt odottelen sieltä vielä, kun se tulee tuolta pienen digitaalisen mutkan kautta tänne meille tämä tieto nyt näistä kysymyksistä. Joo, mä kyllä näen täältä voin poimia myös, että jos nostaa sen käden pystyyn tai chatin kautta ja nyt kun tässä ei ole niin paljon porukkaa, niin voi avata mikin ja huutaakin kyllä. Ehkä voisi joku, jos haluaa, niin ihan kertoa omia vinkkejään tähän hyvinvoinnin lisäämiseen. Mikä sinut on pitänyt tolpilla niin sanotusti tässä tai taikka millaista osaamista olet päässyt uudella tavalla käyttämään? Sellaista olisi ihan hyvä jakaa tässä. Pannaan tämmöinen vertaistuen jakokioski tähän pystyyn, koska sitä varmaan tässä yleisössä myös on. Jos joku haluaa sitä jakaa tai kommentoida. Taitaako, meneekö liian henkilökohtaiseksi tällainen? Ehkä sitten voisi omasta työyhteisöistään myös sitten kertoa, että mitä olit. Kyllähän nämä tämmöiset säännölliset tapaamiset ja tämä sosiaalisen median hyödyntäminen, niin ne on olleet myös tosi tärkeitä. Ja ihan oma huumorinsahan myös on tämän koronan ympärille kyllä kehittynyt, joka on ollut semmoinen kiva pieni tervehdyttävä tauko, kun tulee joku hauska sarjakuva tai joku sosiaalisen median kuva sieltä jakoon, niin on myös sellaisia pieniä hyviä tekoja, niin kauan kuin se ei loukkaa ketään. Mutta onko nyt niin, että ei muita kysymyksiä tullut? Tuliko sulle, Keijo, vielä jotain, mitä haluaisit ehkä vielä täydentää tai palata tässä? Ei ehkä muuta kuin ehkä korostasin tuossa Monikalla hyvä kysymys, että johtamisesta, niin kyllähän jos puhutaan johtamisen käytännön asiasta, niin jos ei pysty johtamaan itseään, niin kuinka voi johtaa muita? Ja sen takia kyllä kannattaa myös sitten tässä hyvinvoinnissa ja myös niin kuin osaamisessa tunnustaa sitten ne puutteensa ja kehityskohdat ja satsata myös siihen sitten, että se on aika tärkeä asia on sitten, jos kalvossa sanotaan, niin laittaa se happinaamari itselle ja olla itselleenkin armollinen. Joo. Muuta järkevämpää. En mä halua piinata ihmisiä tässä näin, että mulla on hirvittävä kiire suunnistamaan tässä, niin kyllä minä lähden mieluummin 10 minuuttia etuajassa. Sinne chattiin oli tullut nyt joitakin kirjallisia kommentteja. Näkyy tuossa, mutta ne ei mulle valitettavasti näy. Nyt pitäisi vaikka Monikan, jos pääset sieltä lukemaan, siellä oli jotain. Mä pääsin lukemaan. Vai kyllä. Sä pääsin, joo. Joo, tämä vapaa-ajan ja työn erottaminen on yrittäjällä haasteellista, niin, että mitä lääkkeitä yliopistolla on, niin sanoisin kyllä, että huonoja lääkkeitä. Että tässä korona-aikana se on niin kuin korostunut sitä, että me ollaan niin kuin muutamassa kuukaudessa havaittu, että se on suuri haaste. Toiset kokee sen niin kuin vapauttavana, kykenee niin kuin jaksottaa sitä, tekemään sitä.
mutta myös henkilöstö, jotka ei siinä syklissä kykene. Kyllä, on varmasti yksi asia näitä, jota toivottavasti taas tästä alkaa tutkimushankkeita, jossa katsotaan tämän etätyön vaikutuksia, konkreettisia keinoja parantaa sitä. Jos sieltä löytyisi jotakin, niin toivottavasti löytyisi myös sitten tämän, joka auttaisi sitten yrittäjiä. Että he tuskin kyllä koskaan kykenevät erottamaan sitä omaa vapaa-aikansa ja työtä sitten. Joo, meidän Kokkolan yksiköllään tästä olisi paljonkin kerrottavaa, ja meillä on ollut sosiaalityössä on jo pitkään viitattu tämmöiseen käsitteeseen kuin ROVE, Results Only Working Environment, jota me ollaan periaatteessa noudatettu ehkä tietämättämmekin, että ollaan eri... Nyt taisi ainakin minulle katketa Aila-Leena yhteys. No niin, nyt olemme varmasti siinä pisteessä, että voimme ruveta pikkuhiljaa lopettelemaan seminaaria. Kampaajalla naistenlehdessä luin tästä ROVEsta. Se on oikein mielenkiintoinen. Googlatkaapa sitä. Anteeksi Monika, multa meni. Ei mitään. Joo. Hyvä Aila-Leena, haluatko vielä puhua loppuun ja sitten toki jos Keijo Hämäläisellä on vielä sanottavaa, niin olkaa hyvä, sitten lopetellaan kohta seminaari. Joo. Ei. Ja jos ei sieltä kysymyksiä tule, oliko Keijolla vielä lopuksi joku, vai annetaanko nyt Monikan spiikata? Niin. Kiitokset ja oikein hyvää työviikkoa kaikille. Kiitos samoin, ja nyt annetaan mikrofoni Monikalle, ole hyvä. Joo, todellakin lämmin kiitos Keijo Hämäläiselle ja Aila-Leena Matiisille mielenkiintoisesta esityksestä. Ja kiitos myös yleisölle osallistumisesta. Tästä jäi varmasti paljon ajatuksia mieleen. Itse tutkijana ajattelen, että nämä asiat, joita toitte esille, olivat semmoisia pikkasen poikkeavia asioita, joita just tutkijan näkökulmasta sopii vähän pohtia ja keskustella. Tutkijana meidän tulee olla kriittisiä myös sille, että kuka tietoa tuottaa, mitä sillä tehdään, kuka hyötyy, kuka asettelee erilaiset säännöt, kuka ottaa toimijuuden missäkin tilanteessa. Tämä on hyvin mielenkiintoinen näkökulma. Nyt pyytäisin näkyviin seminaarisarjan tulevan osuuden. Meillä on ensi viikolla luvassa uusi seminaari. Silloin meillä on puhutaan koronan vaikutuksista Suomen talouteen. Hyvin mielenkiintoinen puheenvuoro, jossa meillä on puhumassa Vaasan yliopiston hallituksen puheenjohtaja ja talouspoliittinen neuvonantaja Jonni Åkerholm. Moderaattorina silloin toimii rehtori Jari Kuusisto Vaasan yliopistosta. Sen jälkeen on vuorossa ollut kauppakorkeakoulun tietojohtamisen professori Kirsi-Maria Blomqvist. Hän puhuu siitä, kuinka korona muuttaa työn tekemisen tapoja. Tässä moderaattorina toimii sitten Kokkolan yliopistokeskuksen VT-johtaja Ismo Hakala. Te seuraattehan siis seminaarisarjan verkkosivuja. Sieltä löydätte ajantasaisen ohjelman. Tavataan jälleen ensi viikolla. Kiitos kaikille.